Sansan nettisivun lahjoitustavat on hiljattain uudistettu selkeyttämällä valikkoa ja kohteiden esittelyä. Kun menet lahjoita-nappulan päälle, avautuu lista lahjoituskohteista ja tavoista. Ajankohtaiskohteista löydät kaksi viimeisintä keräystä sekä Raamattu kannesta kanteen keräyksen. Vakikohteet on listaus Sansan työalueista. Lähettikohteet puolestaan listaa Sansan lähetit ja projektityöntekijät. Kuukausilahjoitusvalinnalla voit tulla lähetin tai lahjoituskohteen kuukausitukijaksi. Alempaa löytyy tapa lahjoittaa nimettömästi eli anonyymisti sekä tieto kuinka tehdä Facebook- tai merkkipäiväkeräyksen. On myös informaatiota ohjelmalahjatodistuksesta, kuinka lahjoittaa puhelimella, lisätietoa testamenttilahjoituksesta ja yrityslahjoittamisesta. Löytyypä vielä listaus viitenumeroista, jos haluat lahjoittaa perinteisesti viitenumerolla. Mennäänpä vakikohteisiin. Kohteet ovat muuten aakkosjärjestyksessä, mutta yleiskannatus löytyy ensimmäisenä. Yleiskannatuksen kautta lahjoitus menee sinne, missä tarve on suuri. Tässä lista lahjoituskohteista. Aasian perheradiotyö. Afrikan työ, arabian kielinen työ, Domini Life sovelluskehitys, Indonesia, Intia, Iran, Israel, Japani, Kambodža, Keski-Aasia, Kiina, Kroatia, kätketyt aarteet projekti ihmiskauppaa vastaan, Mongolia, Raamattu kannesta kanteen ohjelmat, SAT7, Thaimaa, Toivoa naisille työ, Turkki, Vainotut kristityt, Venäjällä Inkerin kirkon työ. Valitaanpa nyt yksi kohde, Iran. Teemme työtä Iranissa satelliitti-tv-kanava SAT7 Parsin kautta. Sivut on rakennettu siten, että ylhäällä on lahjoitusosio. Sen alla näet nettilahjoitusten kertymän. Täällä on faktataulukko kohdealueesta, yleistietoa sekä video. Lahjoitussivut ovat oiva tapa seurata kyseisen alueen uutisvirtaa, sillä alalaidasta löytyvät kohteen uusimmat artikkelit ja palautteet. Lahjoittaminen käy näin näppärästi. Voit kirjoittaa summan tähän. Voit myös tätä kautta tulla kuukausilahjoittajaksi klikkaamalla tästä kuukausilahjoitus. Sitten vaan painetaan tee lahjoitus. Täytetään muutama kenttä. Pakollisia ovat etunimi, sukunimi, sähköpostiosoite ja postinumeroalue. Sansaa auttaisi suuresti, jos voimme lähettää sinulle ajoittain tietoa Sansan toiminnasta ja ajankohtaisista asioista. Pyydämme siis ruksimaan sähköpostitse luvan päälle. Lahjoita. Sieltä avautuu maksutapavalikko. Mukana on muun muassa pankit, MobilePay, Vivo, yleisimmät kortit. Kun maksutapa on valittu, viimeistellään lahjoitus avautuvassa ruudussa. Muutamien päivien sisään saat vahvistuksen lahjoituksesta sähköpostitse Sansasta.